Eiköhän villapaita ja viitti ottaa. Se pitää muuten hakea semmonen villapaita. Oi vittu! Oi oi. Mä tapoin sen crossbow! Pavlovos. Oi. Nyt mut! Välissä 2 tyyppiä. Ammuin sitä osu. Koita se suojaa vähän mua. Voidaan vaihtaa paikkaa. Tippuu! Joo, Hyvä. joku oli just ampumassa samaa. Hei, joku peltihallin takana! Juoksee sipulla! Apua. Oi vittu, mä ammuin vähän, sori. Peltihallin takana. Joo, mä koitan. Maurus parakissa. Mihin päin se juoksee? Uudelle parak... Osu. Wait a sec. Tip. Hienoa. Mä menen taas sinne toiselle. Niin, vihreä armbändinen tyyppi. Niin mä en nyt tiedä, että kuoliko se oli bunkerissa. Tippu! Hyvä. Ai se bunkkeri. Ei kun tuli SPS Tippu! vissiin. Tippu! Hyvä.